Hyvää itsenäisyyspäivän iltaa, hyvät partiotoverit ja muut kuuntelijat. Suomi täyttää 102. Onnea Suomi! Kun 90-luvulla heinolalaiset lapset kirjoittivat Virran Vekarat-lehdessä aiheesta, miksi Suomessa on hyvä elää, 8-vuotias tyttö kertoi näin. Täällä ei kuole nälkään, on koti, saa käydä koulua. Kun menee kouluun, ei tarvitse koulupukua. Sattuu harvoin tulipaloja. Täällä ei elä villieläimiä. Kun saa ruokaa, että ei olla köyhiä, että Suomi on isänmaamme. Samaan kysymykseen, miksi Suomessa on hyvä elää, 8-vuotias poika vastasi. Että rahaa riittää ja ruokaa on. Ja urheilukenttä on, ja eikä sotaa ole, ja on hyvää kaurapuuroa. Tytön ja pojan vastausta kävi ilmi, että meillä Suomessa on valtavasti hienoja asioita, joista me saamme olla kiitollisia myös tänä päivänä. Huomaatko sinä näitä hyviä asioita arjen touhujen keskellä, vai nähdäänkö me liian usein epäkohtia ja niitä ikäviä ja harmittavia asioita? Jos pystymme näkemään niin kuin tämä poika ja tämä tyttö, niin uskon, että pienet tai suuremmatkin epäkohdat muuttuvat lähes huomaamattomaksi. Me partiolaiset saamme olla hyvän esimerkin lähettiläitä täällä maailmassa. Voimme näyttää lähimmäisillemme, kuinka kunnioitamme toisiamme, autamme toisiamme ja ollaan hyviä kavereita toisillemme. Voimme aloittaa vaikka heti sanomalla vieressä olevalle, että sinä olet kunnon kaveri. Vielä toinen lainaus samaisesta Virran Vekarat-lehdestä. 8-vuotias poika kirjoitti aiheesta, millainen on kunnon suomalainen. Kunnon suomalainen on rehellinen, ei petä, ei varasta, on hyvin vahva, on hyvin huumorintajuinen, käyttää kenkälusikkaa, noudattaa hyviä ruokailutapoja, auttaa tiukoissa tilanteissa ja on kunnon kaveri. Kunnon suomalainen on hyvin viisas, käyttää heijastinta, auttaa aina kaveriaan ja on ajoissa paikalla daaminsa luona. Näin kirjoitti 8-vuotias. Jeesus antoi meille ihmisille hyvän neuvon. Käsky. Jos me pystymme noudattamaan sitä, me täytämme kunnon kaverin vaatimuksen. Jeesuksen antama käsky on rakasta Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistä niin kuin itseäsi. Tämä rakkauden kaksoiskäsky ohjaa meitä rakentamaan maatamme rakkauden voimalla. Olemalla kunnon kavereita huomaamme, kuinka Suomessa on hyvä elää. Näin joulun alla meistä jokainen voi omalta osaltaan olla viemässä hyvänä esimerkkinä olemista eteenpäin. Ja muistaen kiittäen taivaan Isää kaikesta hyvästä, mitä hän on meille antanut. Rukoilkaamme. Hyvä Jumala, taivaallinen Isämme, kiitos itsenäisestä isänmaastamme, kiitos huolenpidostasi maatamme ja kansamme kohtaan. Opeta meitä elämään tahtomallasi tavalla niin, että osaisimme olla kunnon kavereita toisillemme. Anna meille voimaa rakastaa sinua yli kaiken ja lähimmäistäsi niin kuin itseämme. Kiitos kaikesta hyvästä, mitä olet meille antanut, erityisesti Jeesuksesta vapahtajasta. Siunaa tämä joulun odotuksen aika. Aamen. Sitten laulamme yhdessä Ilja Hahdin suomentaman saksalaisen kansansävelmän Maa on niin kaunis. Maa on niin kaunis. Kirkas luojan taivas, ihana on sielujen toivio tie, maailman kaunis.
Saa kohti matkaa vie. Kiitävi aika vierähtävät vuodet, mies polvet vaipuvat unholla. Virkasna aina sieluhen maan, taivainen soitu säilyy vaan. Enkelit ensin paimenille lauloi, sielusta sieluhun kaiku. Kunnia Herran, maassa nyt rauha, kun Jeesus meille armon toi. Olkaa hyvä. Tähän. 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 Tähän.